muut voivat ilmoittautua välittömästi hallin vieressä olevassa aulassa. Ja ensimmäisenä ala-asteen tytöt. Ja sen voitti Kiilo Svenska Lågstadie Skola, jossa pelasivat Tuve Nyberg ja Niina Malmberg. Thank you.
Kaarinasta. Voiton Tikkuran lukio joukkueella Sami Nyt.
Sami Surakka ja Kari Lind. Ja toisena ajaa hopealla Mäkelän rinteen lukio Helsingistä joukkueella Tapio Arimo, Tomi Jäänström ja Jari Ruusula. Thank you.
Thank you.
Hehkulan. Ja kilpailumaksuja. Yeah.
Thank you.
syystä tiedottajasta. Si. Pipi ykkönen, jee. Mikä? Pöytä 16. Tuleeko jo polkemaan ottelukaavio? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.